Jukka Jalonen, kiitoksia, että pääsit tutustumaan meidän järjestelmään. Ja haluaisin kysyä sinulta, että minkälainen kuva sinulle on Prestshopin toiminnasta jäänyt? No kyllä erittäin positiivinen kuva. Kyllä minä tuossa heti huomasin, että tämä ei ole tullut niin kuin hetkessä valmiiksi tämä tuote, että tämä on mietitty pitkään ja vuosia. Mutta tuossa kun sain selville sen, että se on töitä niin kuin hyvän asian eteen tehty, että kun mietitään jääkiekkoa lajina, niin kyllähän maalinteko perustuu laadukkaaseen laukaukseen lähtökohtaisesti. Ja sittenhän täällä te pääosin niin kuin, tavallaan selvitätte, tutkitte ja opetatte ja autatte videoiden avulla ja erilaisten tilastojen faktisten tulosten avulla. Että tosi hieno tuota mun mielestä ehdottomasti. Mitenkä sinä koit tuon, kun me pilkottiin tuossa laukausta ja käytiin sinulle läpi, että millaisia asioita sieltä voidaan nykymailoilla kaivaa esille, niin minkälainen tunne sinulle jäi siitä, että voisiko tämä olla ihan jopa leijonissakin hyödyllinen tuote vielä? No joo, tietenkin jos siellä leijoniin mennään, niin me ollaan niin vähän kimpassa, että se voi olla, että se niin kuin tavallaan joukkuetasolla ei välttämättä toimisi tehtäisi juttuja, mutta sitten taas kun otetaan leijonin pelaajia, niin ihan varmasti olisi kaikille hyötyä, koska tuskin kukaan ihan tarkalleen heistäkään tietää, että miten se, kuinka kovaa pystyy ampumaan, kuinka tarkkaan pystyy ampumaan ja kuinka paljon pystyy vielä kehittymään. Ja tässähän on idea vahvasti se, että tässä näkee videolta hidastettunakin, että mitkä on ne laukauksen tärkeät kohdat ja ylikohdat, että missä ehkä on vähän puutteita ja mitä sitten pikku fiksauksena voisi parantaa ja tietyllä toistomäärällä ennen kaikkea laadulla siinä, niin voisi huippupelaajakin vielä niin kuin parantaa sitä omaa kykyä laukojaan ja tehdä maalista. No nyt meillä on ollut 10 vuotta aika isona pääpainopisteenä suomalaisessa jääkiekossa luistelu, niin mitä sä näet tulevaisuutta? Minkälaiset meillä on tulevaisuuden ajatukset ja onko siellä menty teidän keskusteluissa esimerkiksi tämän laukauksen ymmärtämisen tai kehittämisen osalta niin kuin keskusteluissa eteenpäin siinä, että onko siellä tulevaisuudessa tämän tyyppisiä suunnitelmia vai mitä olette ajatelleet niin kuin tässä suomalaisen jääkiekkoilun tulevaisuuden kannalta? Tietenkin meillä on joka vuosi tietyt painopisteet maajoukkueessa ja sitten sitä kautta vielä seurajoukkueihin vastaavia asioita. Ja totta kai luistelu yksi jatkossakin tulee olemaan ydinasia jääkiekossa, että jos ei pysty luistelemaan, ei pysty pelaamaan. Mutta varmastikin ei kyky laukua, kyky ampua, niin se on asia, johon me varmaan voitaisiin panostaa enemmän. Pitäisi vähän miettiä sitä asiaa, miten se voisi järkevimmin tehdä. Ja aika usein puhutaan ja on puhuttu suomalaisen jääkiekkoilijan niin kuin huonosta kyvystä tehdä maaleja, maalinteko-ongelmana ja näin poispäin. Kyllähän se, ja se ei ole pelkästään tietenkin laukujasta kiinni, se tarvitaan vähän muitakin toimintaa siellä maalin lähellä, sitten kun menee maalin välillä, mutta kyllä se paljon on sitä, että ne, jotka osaa oikeasti ampua hyvin, niin kyllä maaleja paljon tekeekin, että mielletään Patrick Laineita ja Austin Matthewsia ja Ovechkinia ja kumppaneita. Eli kuti lähtee aika lujaa ja kohtuullisen tarkasti, että siellä on tietty määrä toistoa taustalla ja heilläkin olisi varmaan ehkä vähän vielä oppimista ja puhumattakaan pelaajista, jotka ei ole samalla tasolla. Että kun saa tietoa ja ymmärrystä siitä, että mistä se johtuu, että se kuti ei ehkä lähde, niin te voitte varmasti niin kuin antaa aika kovia faktoja, niin sitä kautta kyllä mä uskon, että hommasta on selvästi hyötyä. Ja meidän pitää liitos miettiä sitä, että mitä me voitaisiin niin kuin viedä niin kuin suomalaisen pelaajan kyky ampua niin kuin eteenpäin. No sitten vielä kysyisin tuosta syöttämisestä, kun näet, en tiedä, oletko aikaisemmin nähnyt tämän tyyppistä toimintaa niin syöttämisen valmentamisessa, että me valmennus määrittää tiettyjä syöttötavoitearvoja, ja urheilijan pyrkii sitten tasalaatuisiin syöttöihin voimahallintansa niin kuin omaksumiseen paremmin. Niin kuinka sä tämän aspektin tässä meidän toiminnassa näet? No se on ihan mielenkiintoinen. En mä asiaa ajatellut niin kuin syöttöjen kovuuden suhteen tai nopeuden suhteen. Tietenkin pelihän on aina peli, että siinä pitää hyvä pelaaja tunnistaa sen, että kuinka kovaa mun nyt pitää syöttää tässä tilanteessa. Joskus on tila-aikaa vähemmän, pitää syöttää todella kovaa, pitää pystyä ottaa haltuun. Joskus taas sitten vähän ehkä hitaampikin syöttö, hiljaisempikin syöttö on niin kuin paikallaan, mutta ennen kaikkea varmaan se, että jos syöttö on riittävän kova, tasalaatuinen, niin kuin totesit, ja sitten se pystytään ottaa haltuun vielä, kova syöttö haltuun, niin kyllähän se kova syöttö johtaa useimmiten siihen, että se peli etenee pikkusen nopeammin ja sutjakammin sen kiekollisen joukkojen osalta, koska sillä vastaanottelu pelaajalla on vähän enemmän aikaa ja sitten tehdään jotain sen kiekon kanssa, mutta jos se syöttö kestää, joku vastustaja ehtii reagoimaan niin tilanteisiin, mutta tietenkin se, että
Et vaikka ylivoimalla, niin siihen pitää syöttävien pelaajien niin olla todella niin fiksuja ja taitavia ja just ymmärtää, millainen syöttö on missäkin tilanteessa niin järkevä, minkä kovuuden syöttö, jotta se lähtee hyvä kuti. Ja jotta siinä on tehokkuutta ehkä lisää siihen maalintekoon liittyen. Mutta mielenkiintoinen juttu, että koskaan silleen ajatellut, että voitaisiin niin syöttöjen vauhteihin mitata ja sitten tasalla tulta, että oli hyvä idea kyllä ehdottomasti. Joo, kiitoksia, koska nimenomaan siinä on juuri se ajatus, että peleissä kun pitää osata se voimahallinta, pitää saada se tilanteeseen soveltuva syöttö, niin tällä meidän järjestelmällähän harjoitellaan sitä voimahallintaa. Eli me ei tietty kovuusia syöttöjä yritä niitä pelaajia laittamaan syöttämään, vaan nimenomaan kun vaihdellaan sitä syöttökovuutta ja seurataan, kuinka hyvin urheilija kykenee hallitsemaan sen syötön. Ja sitten kun me lisätään siihen jää-aspektiin ja tuodaan liike ja katsotaan edelleen pysyykö se syöttöhallussa, niin tavallaan tällä meidän tuotteella on ajatus tuoda se ymmärrys urheilijalle, että kuinka kyvykäs hän on hallitsemaan sitä voimansa ja sitä kautta ehkä sitten lisäämään niitä pelitilanne ratkaisuissa niin kuin sitä laadun tasoa. Mutta itse tämmöisenä yleiskommenttina, jos heität, nyt tietysti vähän nopeilla tulee, kun olet ensimmäistä kertaa paikan päällä, mutta jos annat tämmöisen yleisen kuvan, että minkä tyyppisenä sä pidit tätä harjoittelua ja kuinka näet, että se voisi vaikka seuroihin soveltua. Esimerkiksi palloseurassa meillä on toiminta jo käynnissä, mutta näin se, liitolla te annatte varmasti niin semmoisia isoja suuntaviittoja, niin kuinka sä näet tämmöisen ajattelun tässä meidän esimerkiksi tulevan 10 vuoden aikana? Kyllä mä siis aina liiton miehenä niin haluan tietenkin, että Suomen kiekko menee eteenpäin, se on niin selvä asia. Ja yksi osa-alue siinä on niin kiekollinen pelaaminen, laukuminen, syöttäminen ja fakta on se, että omissa jääarvoissa yksittäinen pelaaja aika vähän. Syöttöjä saattaa tulla sun hyvä harjoitus aika paljon. Okei, laatu on välttämättä, tai ei välttämättä ole aina ehkä ihan kohdallaan se vaatimustasokaan, mutta sitten laukuminen ja ampuminen, niin maalivahti on 2 yleensä per treeni ja pelaaja aika paljon. Eli kyllä se per pelaaja, se laukausten määräkin on aika alhaiseksi. Plus sitten se, mikä se laatu sitten tulee olemaan, että se vaatimustaso siinä, niin kyllä niin kuin hyväksi maalintekijäksi, hyväksi laukujaksi. Ei kyllä ihan pelkästään niin omista treeneistä pysty syntymään ja kasvamaan ja kehittymään. Ja sitten taas kun ulkopuolella kaukaloiden harjoitellaan kuivaharjoittelu, niin on hyvä saada nimenomaan sitä informaatiota, tarkkaa faktaa siitä, miten se oma laukaus tällä hetkellä toimii ja sitten tehdään pystyy siihen apuja antamaan. Että kaikki tämmöinen erikoispesiaaliharjoittelu, mitä pelaajat tekee, tytöt pojat tekee niin kuin sen oman joukkueenkin niin kuin treenaamisen ja pelaamisen ulkopuolella, niin kaikki vielä Suomen kiekkoja yksittäisiä pelaajia eteenpäin. Että siinä mielessä ehdottomasti suorittaa, kyllä se ollaan vain mahdollisuus. Niin tässä jo pari tuntia aina näkee, että näistä asioista on ihan varmasti jollekin hyötyä. No sitten mennään vielä viimeinen tuossa. Olette nyt aloittelemassa Leijonien kanssa tuota lehdistystä ja aletaan keskittyä kotikisoihin. Minkälaisin miettein lähdet? Nyt on tietysti aika kovat näytöt tuossa alla ja varmasti tietynlainen oma semmoinen kotikisojen ajatus sillä taustalla, mutta minkälaisen mielin lähdet viemään Leijonia kotikisoja kautta? Kyllä meillä on tosi positiivinen toiminnan päällä tällä hetkellä. Meillä on ensimmäisen leirin ryhmäkin on valittu 14 pelaajaa olympiajoukkueesta, olympiavoittajia ja muuhun. Meillä on hyvä runko siinä kasassa. Ja sitten tokalle viikolla tulee taas jonkun verran uusia pelaajia, koska tästä putos, niin kuin, jos joku on seurannut tässä meidän pelejä, tai viikonpelejä hetken aikaa, niin puolivälillä noin liikassa ja putos hyviä pelaajia pois. Ja ehkä sitten vähän joukkue muuttuu. Niin kuin aina kun tulee uusi viikko, uusi paikka, missä pelataan matsia, niin aina vähän joukkue muotoiltuu. Ja sitten siinä toukokuun alkupuolella tehdään loppuista valinnat. Ja ne tulee olemaan kyllä, voi sanoa näin heti jo, että aika haastavat ne valmentajillekin. Että on todella paljon hyviä pelaajia Tyrkyllä ja kovia pelaajia, joilla jättää kotiin. Ei mahda mitään. Hei, kiitoksia, että se meidän kisa. No, kiitos paljon.